No niin, kiitos kutsusta. Oli tosi mukava tulla vierailemaan tänne seminaariin ja kiitos myös siitä, että Kemijärvi saa olla mukana tässä osallistavassa sosiaaliturvakokeilussa. Nyt jo ollaan ihan erityisen iloisia ja kiitollisia niistä tuloksista, mitä tämänkin hankkeen kautta meidän kunta hyötyy. Ne on aivan merkittäviä kyllä. Kyllä kaikki tämmöiset kokeilut, joilla pyritään lähimmäistemme elämää ja sen laatua parantamaan. Mutta tosiaan näkökulma tähän tilaisuuteen ehkä enemmän on kuitenkin sieltä työllisyydenhoidon puolelta, mutta tulette huomaamaan, miten paljon risteää nämä meidän erilaiset hankkeet ja toimenpiteet, että loppujen lopuksi ollaan kaikki samassa laarissa. Tässä näette Kemijärven vähän ilmasta lintutornista kuvattuna. Meillä on kaunis kaupunki. Ne, jotka teistä taivaan tuli ja aikoinaan ovat katselleet, niin ehkä panitte merkille, miten kaunista meillä on. Tietenkin jokainen, joka on oman kuntansa puolta haluaa, niin kertoa sitä kauneutta, mutta nyt minulla on tilaisuus muutama kuvakin näyttää. Tässä on ehkä merkittävää myös se, että nämä kuvat, joita teille esitän, niin on meidän kuntouttavan työtoiminnan asiakkaan kuvaamia. Hän on vapaa-ajallaan kehittynyt aivan loistavaksi kuvaajaksi ja hän myös kuntouttavassa työtoiminnassa on ottanut näitä valokuvia. Meillä on tehty tämmöinen uusi brändi Kemijärvellä, eli puhutaan onnentunteen kaupungista. Tervetuloa kaupunkiin, joka tekee luonnostaan onnelliseksi. Meillä on vesistöä, puhdasta luontoa, järvikyliä ja toivotaan kovasti teitä meille kylään. Tunturikeskuksia on paljon ympärillä. Tällä hetkellä meillä on asukkaita 7348. Äsken tuli sähköpostiin uusi tieto, eli kaksi on jälleen menetetty. Tässä on Kalervon maisema Kemijärvestä talvisaikaa. Meillä on siellä nytkin varmaan metri lunta ainakin, että ihana, kun saa laittaa tämmöiset pikkukengät tänä aamuna jalkaa, että kotona mennään vielä pitkävartisissa saappaissa. Tässä on sitten syysmaisema puolukka-aikaan. No, minkä takia on järkevää, että kunta ottaa voimakkaan roolin työllisyyden hoidossa? Niin. Työllisyys on kunnan elinvoimatekijä. Ja mitä parempi työllisyys, niin sitä elinvoimaisempi kunta. Oikeastaan kunta on niin voimakas, mitä on sen heikoin lenkki. Ja jos me heikoimmista lenkeistä puhutaan, niin me kaikki tiedämme, mistä osoitteista niitä löytyy. Kunta hoitaa kuitenkin asukkaansa arkeen vaikuttavia asioita. Me ollaan kansalaista lähinnä oleva julkinen toimija. Ja meidän keskiössä on hyvinvoivat kuntalaiset ja myös menestyvät yritykset. Ja kukapa muu meidän toimintaa osaa kehittää kuin me itse paikallisista lähtökohdista. Jokaisella kunnalla on kuitenkin vähän omat haasteet, niin niihin puuttuminen ja niihin vaikuttaminen niin on meidän oma asia. No, sitten puhutaan vaikeasti työllistyvistä. Heidän palvelut ovat kuitenkin aika pitkälle kunnan vastuulla. Ennen kaikkea tämä maksuvelvollisuus pitkäaikaistyöttömyydestä herättää kunnan isät. Sille pitäisi tehdä jotain. Ja jos ei sille tehdä mitään, niin se maksaa joka vuosi enemmän ja enemmän. No, toisaalta työttömien terveystarkastuksetkin ovat lakisääteisiä. Kovin moni työtön ei ehkä tätä itse tunnista, mutta jos kunta on fiksu kunta, niin se kyllä tunnistaa, että työttömät kannattaa ohjata terveystarkastuksiin. Ja niitä on kyllä järkevä hoitaa myös keskitetysti, koska työttömyydessä on erilaisia haasteita. Pitkäaikaistyöttömyydessä on vielä erilaisempia haasteita. Ja sen takia, jos sen keskittää ja tietyt ihmiset saa siinä ammattitaidon kasvatettua, niin siitä tulee valtavasti etua. No, meidän työllisyysyksikkö on perustettu vuonna 2014, mutta pohjatyö tähän työllisyysyksikköön tehtiin hanketyönä
vuosina 2010-2013. Meillä oli kaksi hanketta, polku 1 ja polku 2. Ensimmäisessä hankkeessa tehtiin nykytila-analyysiä. Mitä meidän kuntalaiset, mitä meidän työttömät, mitä ne on ja minkälaisia palveluja tarjotaan. Valitettavasti hoksattiin, että palvelut on päällekkäin ja palveluja tarjotaan niin, että tuo oikea käsi ei tiedä, mitä vasen tarjosi. Eli oltiin hyvin lokeroiduttu eri yksiköissä ja tieto ei kulkenut. Sitten 2012, kun oltiin jonkunlaista järkeä jo saatu, että mitä kannattaisi tehdä, niin Polku 2-hanke sitten lähti tekemään sitä käytännön työtä. Ja sen seurauksena sitten nämä opit kaapattiin tähän meidän työllisyyden hoitoon Kemijärvellä. Ja se alkoi sitten 2014. Ensimmäinen merkittävä asia, mikä takaa hyvän työllisyyden hoidon, niin pitää miettiä, missä sen kuuluu sijaita. Sen pitää sijaita siellä, missä meidän ihmiset eniten palveluja käyttää. Me kuulutaan hyvinvointipalvelualueeseen, sosiaali- ja terveyspuolelle. Me kuulutaan aikuisten psykososiaalisiin palveluihin. Ja tämä on ollut vähän semmoinen taistelun aihe, että joka syksy aina joku kunnanisä keksii, että kyllä teidät pitää siirtää tuki- ja hallintopalveluihin. Tai kyllä nyt sinne elinvoimapuolelle pitäisi tulla. Mutta toistaiseksi me on saatu vielä kaapattua niin, että me saadaan olla täällä, koska meidän asiakkaat edelleen tarvii eniten näitä sosiaali- ja terveyspalveluja, niin kuin kohta tulette huomaamaan. No, 2016 vuonna me muutettiin sairaala Lappoon ja me ollaan siellä vanhan leikkaussalin osastotiloissa, leikataan työttömyyttä. Mä en nykyään viitti puhua enää työllisyyden hoidosta, kun se saa vähän absurdin käsitteen siinä tilassa. Ei me hoideta, me edistetään. Mutta me nimikin muutettiin, eli nykyään meillä täällä Lapponiassa on kehitysvammapuoli, meillä on sosiaalityö, eli siitä on todella tehty tämmöinen hyvinvointiyksikkö, että ei ole enää pelkästään sairaalamaailmaa. Ja fyysisesti tuolla meidän yksikössä työskentelee aikuisten sosiaalityöntekijä, eli työikäisten sosiaalityöntekijä. Siellä työskentelee kuntoutussairaanhoitaja. Minä olen tuo työllisyyskoordinaattori. Minun oikeana kätenä on työnsuunnittelija. Sitten meillä on ostopalveluna kuntoutuslääkäri Raija Kerätär. Hän käy yksikössämme noin 2-3 päivää kuukausittain. Meillä on ostopalveluna psykologipalvelut. Rovaniemeltä käy meillä psykologi. Sitten meillä on todella tämä teidän ihana kuntakokeilu ja kaksi työntekijää. Nyt vuoden alusta toinenkin työntekijä saatiin. Me kaikki ollaan samoissa tiloissa. Ja tämän lisäksi meillä vielä on siinä yksi hanke, semmoinen kuin Valpas-hanke. Mutta se ei kerkeä työhuonetta kuluttaa, se on täysin asiakastyössä. Tässä näette sitten meidän, minkä näköisiä muita ihmisiä meillä on siellä. Täällä vasemmalla laidassa on myös Saurasäätiön toimitusjohtaja, koska meillä on merkittävä ostopalvelusopimus Saurasäätiön kanssa ja me on yhdessä kehitystyötä tehty nyt se sieltä 2014 vuodesta asti. Ja Pirjon kanssa ollaan tosi tärkeä työpari. Raija Kerätär on tässä edessä ja sitten oikealla on meidän tällä hetkellä äitiyslomalla oleva sosiaalityöntekijä ja siellä hänen vieressä on meidän kuntoutussairaanhoitaja ja sitten psykologi ja tämä työnsuunnittelija nyt vaihtui vuoden vaihteessa, että siinä on vähän vanha kasvo, mutta pirteä naisporukka, naisenergiaa. No meidän budjetti on tällä hetkellä tuommoinen reipas 900 000. Myöhemmin näette, että se on pienentynyt vuosittain. Siitä huolimatta, että meillä on aika massiivinen tämä tarjonta. Mutta jostakin niitä säästöjä on sitten saatu aikaiseksi.
henkilöstökulut on ja vähän on sosiaalista työllistämistä. Kemijärvellä palkkatukimäärärahat on lähes puolittunut. Siinä on yksi säästökohdi. Jos on aikaa, niin voin ottaa kantaa tuohon edelliseen esitykseen, mutta on asiakkaille äärimmäisen tärkeää, mutta se kunnan kautta työllistäminen palkkatuella, niin on huomattu, että se on se 6-8 kuukautta ja sitten menee se 4-5 vuotta ja ne on taas sillä samassa tilanteessa, että on pyritty tekemään sitten vähän pitkäkestoisempia ratkaisuja. No sitten meillä on tosiaan tämä Saurasäätiö-ostopalvelusopimus ja panin tuohon jo nyt muistin virkistämiseksi kaikille, että meillä on yksilövalmennuspalvelu asiakkaille. Tämä on ihan tämmöinen kemijärveläisittäin. Kesätyötä tarjotaan opiskelijoille ja on kaupunkilisää ja sitten tämä työmarkkinatuki, mikä kuuluu sitten meidän maksettavaksi. No sitten tästä toimintaympäristöstä. Eli kuten kerroin, niin ollaan täällä Hyvinvointikeskus Lapponian yläkerrassa. Ja sitten me tarjotaan nämä työttömien terveys-, kuntoutus-, sosiaali- ja työllisyyspalvelut yhden luukun periaatteella. Ja jalkaudutaan myös sinne, missä asiakas on. Meidän kuntoutussairaanhoitaja on aika paljon myös asiakkaan kodeissa ja oikeastaan meistä kaikki. Nähdään asiakasta siellä, missä asiakas suostuu meitä tapaamaan. Ja tämä yhteistyö asiantuntijoiden ja asiakkaiden välillä on äärimmäisen tärkeä. Ja tuota palvelutarvearviointia ja kuntoutussuunnitelmaa, niin se on meidän kaiken pohja. Ja kohta vaikka siirryn aika paljon puhumaan näistä haasteista, niin tässä vaiheessa on hyvä sanoa, että kyllä Kemijärvellä on myös hyväkuntoisia työttömiä. He siirtyvät sitten terveystarkastuksen jälkeen tähän työllistämisvaiheeseen. Et meillä on semmoinen tapa, että meidän Martta kävelee minun tai työnsuunnittelijan luo asiakkaan kanssa ja sanoo, että ok, joka tarkoittaa sitä, että voitte työllistää. Ja tänä vuonna on tehty uusi strategia Kemijärvellä ja tämä yritysyhteistyö ja yhteistyö elinkeino-osaston kanssa on me kolmen seuraavan vuoden semmoinen oikein iso kehittämistavoite. Me voidaan nyt lähteä siihen, koska me on tätä työtä tehty nyt jo kohta 7 vuotta. No joka tapauksessa me on havaittu nyt tästä 2016 vuodesta asti, kun me ollaan tultu vielä ihan samaan katon allekin, että kun asiakas saa palveluja samasta paikasta, niin tämmöinen päällekkäinen työ huomattavasti vähenee. Ja tuommoisissa pienissäkin kysymyksissä, joka saattaisi asiakkaan asian keskeyttää tai viivästyttää, niin kun se asiantuntija on ehkä siinä viereisessä huoneessa, niin voi käydä saman tien kysymässä, niin voidaan taas lähteä eteenpäin. Meillä on jokaisella asiakkaalla yhdessä sovittu oma työntekijä. Ja nykyisin meillä pääsee palveluihin jo heti ensimmäisen työttömyyspäivän jälkeen. Meillä pääsee tilaamaan terveystarkastusaikoja sähköisesti ja yhä enenemässä määrin kyllä sitten muutkin kuin pitkäaikaistyöttömät on oppinut näitä meidän palveluja käyttämään. No varmasti herää kysymys, että miten te nyt voitte tuolla lailla tehdä työtä, että siellähän tulee nämä tietosuoja-asiat, niin meillä kuka tahansa on se lenkki, johon asiakas ensimmäisenä kiinnittyy, niin vetään tämä suostumuslomake. Eli me on se ihan tehty lakimiehen kautta tämmöinen suostumuslomake ja asiakas lukee sen ja raksii, että minkä instanssien kanssa hän suostuu tekemään, että saahan tietoja luovuttaja vaihtaa niissä välttämättömissä asioissa, että hänen asia menee eteenpäin. Ja 99% asiakkaat tämä suostumuslomakkeen sitten on allekirjoittaneet. Ja sitä sitten päivitetään, jos tarkastellaan esimerkiksi, jos tulee hankkeita, joita voidaan sitten käyttää tässä yhdessä tekemisessä, niin sitten allekirjoituksin päivitetään suostumus. No meidän asiakkaat, kuten sanoin, niin se Polku 2-hanke teki mittavaa työtä analysoimalla näitä pitkäaikaistyöttömiä ensisijaisia haasteita. Ja
Tutkimusaineistoon kuului Kemijärven lisäksi myös Pelkosenniemen asukkaat, koska tämä hanke oli Kemijärven ja Pelkosenniemen hanke. Meillä oli siinä 141 työtöntä. Ja analyysin teki näistä ensisijaisista haasteista kuntoutuslääkäri, joka oli tosin Raija Kerättären firmasta Orninki Oy:stä, mutta kuntoutuslääkäri oli silloin ostopalveluna toinen, Helena Nousiainen. Sitten psykologi ja sairaanhoitaja ja sitten me hankkeen työntekijät oltiin lähinnä kirjureita. Meillä on edelleen tämä aineisto saatavilla. Se oli tosi, tosi massiivinen ja mittava. Tuloksia. Nuoria meillä oli tutkimusaineistossa 53 nuorta alle 30-vuotiasta ja kolme kovaa neuropsykiatriset haasteet. Eli nuorilla suurin haaste pitkäaikaistyöttömyyden syynä tai syrjäytymisen kierteen alkamiseen on neuropsykiatriset haasteet, melkein puolella, 42%. Seuraava on sitten psyykkiset haasteet ja päihteet. Ja tämä meitä ei vaan lakkaa ihmetyttämästä, että nuoret pääsee aika pitkälle. Heillä on kehitysvamma ja sitä ei ole diagnosoitu. 11%. No tämmöistä ihan somaattista haastetta ei ole kyllä paljon, mutta myöskään, että ei olisi mitään haasteita, olennaisia haasteita, 11%. No sitten jos mennään tuonne aikuisten ryhmään, siinä oli tutkimusaineisto 88 henkilöä yli 30-vuotiasta, mutta työikäistä. Siinä on oikeastaan samat kolme kovaa, mutta tässä on tapahtunut semmoinen muutos, että päihteet on suuremmassa roolissa kuin neuropsykiatriset haasteet. Eli nuorten kohdalla se oli 42, mutta aikuisten kohdalla 30. Jos olette neuropsykiatrisiin haasteisiin tai siihen problematiikkaan tutustuneet, niin nehän useimmiten on synnynnäisiä. Eli tästä voidaan päätellä se, että ei ne aikuisillakaan ole mihinkään hävinnyt, mutta tämä ensisijaisuus on vaihtunut tuonne päihteiden puolelle. Eli ihmiset on alkanut korjaamaan, parantamaan oloa ja sitten alkoholismi sitten jo ehkä on muuttunut siihen ensitekijäksi sitten, kun ikää tulee enemmän. Että nuorten kohdalla se nyt ei vielä niin näyttäydy, mutta silti tuo on suurin haaste ollut tässä meidän kohdejoukossa. Psyykkiset haasteet 13% ja sitten aikuisilla jo nuo somaattiset sairaudetkin on 9% luokkaa, mutta sitten ne suoraan työllistämiskuntoiset niin 18%. Tämmöisen tutkimuksen jälkeen niin oli ihan pakko pysähtyä miettimään, että miten me aiotaan rakentaa tämä tuleva työllisyyden edistämisen yksikkö. Eli johtopäätöksenä pitkäaikaistyöttömien profiilista yli 30% on neuropsykiatrisia haasteita, jotka on huomioitava palveluja tarjottaessa. Heille tarjotaan yksilövalmennusta. Yli 30% on päihde- ja mielenterveyshaasteet. Ja sitten 30% pitkäaikaistyöttömistä on työkyvyttömiä. Meillä on nyt tähän hetkeen mennessä työllisyysyksikön kautta saatu 54 myönteistä eläkepäätöstä. Ja meillä on edelleen nämä Raija Kerättären vastaanottoajat aivan täynnä. Mä toivoisin, että se saturaatiopiste tulisi, että tämä määrä alkaisi niin kuin vähenemään, mutta ei ole toistaiseksi näköpiirissä. Ja nyt kuitenkin puhutaan melko pienestä kunnasta kuin Kemijärvi. Keski-ikä meillä tässä myönteisissä eläkepäätöksissä on 54,8 vuotta. Miehillä se oli pikkasen alempi ja naisilla pikkusen korkeampi. Ja eläkeselvittelyt meillä jatkuu. Mikä siinä on yleisin syy? Tai... Joo, mulla tulee se tuolla. Okay. Joo.
Ja ei olennaista haastetta työllistämiseen. Lukumäärä on vähäinen, jopa alle 20%. No sitten tämä toimintamalli. Se on jalostunut tässä vuosien varrella, mutta tämä alkupiste tajuttiin, että me ohjataan kaikki työttömät laaja-alaiseen terveystarkastukseen. Tätä ei oikeastaan voi ohittaa. Ja se ei ole mikään semmoinen lyhyt puolen tunnin, vaan se on ihan mittava. Siinä selvitetään asiakkaan tilanne syntymästä tähän päivään. Ja sitten meidän sairaanhoitaja on tämmöinen koordinaattori. Hän seuraa asiakkaan etenemistä ja ohjaa tarvittaviin hoitoihin. Ja koska nämä neuropsykiatriset haasteet on meillä niin jokapäiväisiä, niin tämä tilanne syntymästä lähtien täytyy selvittää. Sitten palvelutarvearvio. Puhutaan sosiaalityössä ja kuntoutussuunnitelmasta terveydenhuollossa. Nämä tehdään sitten yhdessä ja siitä seuraa sitten aktivointi- tai työllistämissuunnitelma, eli monialainen työllistämispalvelu niille asiakkaille, joille se soveltuu, ja aktivointisuunnitelma sitten niille, jotka eivät tuonne TYPiin kuulu. Tehdään paljon työ- ja toimintakykyarvioita Kemijärvellä. Ne johtaa eläkeselvittelyyn tai työhön kuntoutusprosesseihin. Ja meidän kuntoutuslääkäri vastaa tästä vaikeimmin työllistyvien työ- ja toimintakyvyn arvioinnin aloittamisesta. Hän ei toki tee sitä. Ja sitten on ohjat käsissä tässä eläkeselvittelyprosessissa. Ja psykologi käy yksikössä ja tekee tarvittavat testit. Nämä on aika pitkällä justiin nämä neuropsykiatriset asiakkaat. Ja meillä on myös psykiatri käytettävissä. Itse asiassa tuo, että me ollaan täällä aikuisten psykososiaalisissa palveluissa, on mahdollistanut sen, että me saadaan erittäin hyvin meidän asiakkaille mitä tahansa tutkimuksia, mitä me tarvitaan. Ja nyt kun meillä on jo 7. toimintavuosi, niin meidän ylilääkäri on tosi iloinen siitä työstä, mitä meidän yksikkö tekee, koska he pystyvät oikeastaan vastaanotoltani ohjaamaan suoraan yläkertaan sitten, kun asiakkaalla on statuksena työttömyys. No, tämä tehtiin Raija Kerättären tähän osatyökykyisten STM-tutkimukseen. Hän pyysi meiltä tämmöistä, mikä on keskivertoasiakas ja kuinka paljon hänen hyväkseen tehdään työtä. Eli tämä meidän sairaanhoitaja Martta, hän käyttää vähintään tuommoisen 6 tuntia asiakkaan hyväksi. Hän aloittaa sillä laajalla terveystarkastuksella, sitten hän alkaa selvittää, kun asiakas on sen suostumuslomakkeen allekirjoittanut, niin sitä historiaa, tilaa, aineistoa, aikaisempia sairaus- ja kuntoutustietoja. Sitten organisoidaan tämä tarvittava rinnallakulkija, kuka on se oma henkilö, joka ottaa tästä koko prosessista vastuun. Organisoidaan verkostoa. Ja meillä on sitten vuosi sitten, taitaa olla melkein aikaa, niin otettu tämmöinen yhteinen työkalu kirjaamiseen. Eli koko tällä joukolla, mikä tässä on, on pääsy tänne kunnon syyn järjestelmään. Totta kai asiakkaan luvalla. Se on meidän yhteinen asiakastietojärjestelmä ja se on taas valtavasti vahvistanut meidän toimintaa ja karsinut päällekkäisyyksiä. Sosiaalityöntekijän roolina on sitten tämä sosiaalisen tilanteen arviointi. Ja kaikki henkilöt, jotka on menossa Raija Kerättärelle, kuntoutuslääkärille, ne tämä on täytynyt tehdä ennen kuin hän ottaa asiakkaan vastaan. Et kaikki tuo yläpuolella oleva on jo koottu valmiiksi, eli hän pääsee aika nopeasti sitten eteenpäin asiakkaan kanssa, kun on tehty näitä tarvittavia tarkennuksia asiakkaan ympärille. Sosiaalityöntekijä totta kai hoitaa näitä toimeentuloja, Kela-asioita, yhteistyötä, palvelutarvearviota. Ja sitten tulee kuntoutuslääkärille. Hän tutkii asiakkaan, tekee sitten havaintoa ja lukee aineistoja, suunnittelee tutkimukset ja suunnitelmat. Kontrolloi myös asiakkaan tilannetta, eli on uusintakäyntejä. Sillä keskivertoasiakkaalla nyt ainakin yksi.
Sitten psykologi tekee tarvittavia testauksia ja varsinkin meillä nuoret kyllä ohjataan pääsääntöisesti tänne psykologin testauksiin, koska ne täytyy tarkemmin analysoida ne neuropsykiatriset haasteet. Nämä on sellaisia nuoria, joilla on ne koulutukset keskeytynyt jo moneen kertaan. Psykiatri sitten haastattelee, että siihen noin 2 tuntia on laitettu tuota aikaa. No, sitten tullaan tänne meidän verkostoon. Siellä, jos on alle 30-vuotias nuori, niin yleensä se oma ohjaaja on sitten tämä etsivä nuorisotyöntekijä. Sitten meillä on ohjauksia meidän päihde- ja mielenterveystyöverkostoon. Työnsuunnittelija on vahvasti mukana. Neuropsykiatriset valmentajat, Kela, TE, Eläkevakuutuslaitos ja tämä kuntakokeilu on myös vahvasti meidän asiakkaiden rinnalla. Ja sitten tehdään tämä työ- ja toimintakykyarvio ja keskimäärin se vaatii vähintään tämän 2 kuukauden havainnoinnin. Siellä on sitten kehissä yksilötyövalmentajat ja työnsuunnittelijat, Saurasäätiökunta. Ja mitä se maksaa? No, otinpa siitä hinnat pois. Mutta maksaahan se useita tuhansia euroja, jos tämä kaikki laitetaan työaika tuonne eri henkilöiden työaika ja se käännetään palkaksi. Niin, joku voi sanoa, että onpa massiivista, turhaa, typerää. Ehkä. Mutta meillä loppuu se asiakkaan pallottelu, arpominen, kun me tiedetään, mitkä on ne haasteet ja mitkä on ne mahdollisuudet ja ohjataan heitä oikeisiin palveluihin sitä tästä eteenpäin. Nyt kun mulle annettiin kerran tämä tunti aikaa, niin pikkusen tarkemmin, yleensä mun esitys ei ole näin yksityiskohtainen, mutta mä haluan nyt vähän kertoa näistä neuropsykiatrisista haasteista ja myös näistä päihde- ja mielenterveyshaasteista. Pysähdytään vähäksi aikaa. Tämä on kuitenkin niin tärkeä asia, niin kuin huomattiin äsken, että kuitenkin liki puolella meidän asiakkaista on jonkun sortin neuropsykiatrinen haaste pitkäaikaistyöttömyyden taustalla. Eli tämä nepsy-asiakkaan löytäminen ja tunnistaminen edellyttää tietoutta ja ymmärrystä, miten neuropsykiatria näyttäytyy arjessa. Ja meillä Kemijärvellä tämä polkuhanke aloitti sen. Meillä oli ostopalveluna, koulutettiin ensimmäiset neuropsykiatriset valmentajat. Heitä oli 15. Olin itse niistä yksi. Ja tämä, että ymmärtää ja näkee, miten se näyttäytyy ihmisessä. Että herää ne hälytyskellot, kun tuut kosketukseen semmoisen ihmisen kanssa, jolla on huomattavia neuropsykiatrisia haasteita. Mutta tunnistaminen vaatii riittävästi aikaa tehdä niitä tarvittavia tutkimuksia, että tämä ei etene hirveän nopeasti. Asiakkaat löytyvät verkoston asiakkuuksista. Meillä on parhaillaankin menossa neuropsykiatrinen valmennuskoulutus ja tällä kertaa on lopulta saatu myös neuvolat, päiväkodit ja peruskoulu mukaan tähän koulutukseen, koska se on erittäin surullista, että näiden läpi menee edelleen lapsia, jotka hyötyisivät ihan valtavasti siitä ymmärryksestä, että voitaisiin tarjota sinne kouluun ja kotiin apua. Ja se mahdollistaisi sen, että he eivät päätyisi sitten tänne syrjäytymiskierteeseen. Anteeksi, saanko kysyä, olisi tämä Kemijärvellä, koskeeko tämä Kemijärveä tämä tutkimus? Kyllä, se oli se, minkä äsken näytin ne piirakat. Eli se on joo, kyllä. Kyllä. Mutta jos seuraatte ihan muitakin tutkimuksia, me on tehty paljon yhteistyötä Oulun Velmain Terveys Oy:n kanssa. Ja heiltä on ostettu myös näitä koulutuksia, että siellä on ihan mittavia tutkimuksia, jotka kyllä yhtenevät tämän meidän oman tutkimuksen kanssa. Ja itse asiassa tämä Asko Niemelä, joka on tämä erikoislääkäri, niin piti kyllä hyvin merkittävänä tätä meidänkin löydöstä. Mä oon itse peruskoulutukseltani opettaja, kasvatustieteen maisteri ja mä pari esimerkkiä kerron. Olen ollut kouluttajana toisella asteella ja lukiossa ja
kun ei ollut tätä neuropsykiatrista ymmärrystä siinä vaiheessa elämänpolkua, niin minä toki törmäsin näihin neuropsykiatrisiin nuoriin ja aikuisiin. Esimerkiksi yksi semmoinen 35-vuotias nainen, joka tuli aikuiskoulutukseen, niin se meni aina sekaisin, kun lukujärjestykseen tuli muutos. Jopa sillä tavalla, että kerran kysyi, että no missäs tämä meidän asiakas tai opiskelija on, niin työkaveri sanoi, että no se otti pyörän ja se kiertää tätä koulua ympäri. Hän oli Asperger, vahva Asperger. Eli se, että tuli yhtäkkiä siihen päivään muutos, niin se suisti hänet vähäksi aikaa raiteilta, että se oli hänelle huono juttu. No sitten eräs toinen, joka myöhästyi jatkuvasti, mulla otti ihan hirveästi päähän se, vaikka siis aikuinen mies, niin minkä ihmeen takia se ei koskaan päässyt niin kuin 8 kouluun tai opiskelemaan. Vaikka miten sitä niin kuin puhuttiin niitä asioita. No siinä oli toinen Asperger sitten ja päiväjärjestykset oli pikkasen sekaisin, kun yöllä oli kiva valvoa ja aamuisin nukutti kauheasti. Eli näitä esimerkkejä, jotka näyttäytyy niin kuin opettajien silmin ehkä laiskuutena tai aggressiivisuutena tai muuten outoutena, niin niihin löytyy selityksiä sitten, kun ymmärtää, että se ei ole heidän vika, vaan heillä on tämmöinen ominaisuus kuin neuropsykiatriset piirteet. No palvelupolku. Tämä yleensä alkaa tästä meidän kuntoutussairaanhoitajasta, koska me aina ohjataan asiakkaat, mutta nykyään myös on niin, että jos meidän verkostolla on hajua, että tästä ehkä on kysymys, niin sitten ohjataan aika nopeastikin kuntoutussairaanhoitajan luo ja siitä lähtee tämä prosessi käyntiin, eli päästään näihin testauksiin ja sitten kuntoutussuunnitelmiin ja sitten tähän työ- ja toimintakyvynkin arviointiin. Ja psykiatrihan se on, joka lopullisen diagnoosin sitten varmistaa. Ja neuropsykologin tutkimuksia myös ostetaan asiakkaille. Ja jokaisen asiakkaan ympärille kootaan tämmöinen nepsyverkosto, johon voi kuulua sitten asiakkaasta riippuen henkilökohtainen nepsyvalmentaja, psykologi, meidän kuntoutussairaanhoitaja, psykiatri, sosiaalityöntekijä, etsivä nuorisotyöntekijä ja lähiverkosto. Tätähän neuropsykiatrista valmennusta annetaan myös asiakkaan kotiin. Ja tämä vastuuhenkilöjen rinnalla kulkija on ihan äärimmäisen tärkeä. No niin, ja varsinkin nämä nivelvaiheet, kun asiakas alkaa edistymään, että mahdollisesti on koulutukseen haku taas ajankohtainen tai työhön tutustuminen tai työhön meno, niin nämä nivelvaiheet erityisen paljon tarvitsee sitä tukea. Ja silloin on tärkeää, että ei anneta asiakkaan pudota, kun on jo saatu häntä nousemaan. Ja myös meidän oma kokemus on osoittanut, että tämmöiset moniongelmaiset aikuiset asiakkaat, kuten kipupotilaat ja lievästi kehitysvammaiset, jotka on diagnosoitu vasta aikuisena neuropsykiatrisiksi asiakkaiksi, ovat palvelujen suurkuluttajia. Yhdestä suurkuluttajasta meidän sairaanhoitaja laski käynnit vuoden aikana päivystyksessä, niin niitä oli yli 360, eli oikeastaan jokaiselle päivälle vuodessa. Mutta sitten hänet otettiin tuohon meidän yksikköön ja oma ohjaajan kautta lähdettiin viemään asioita siihen suuntaan. Meillähän päivystys on sanonut, että huomattavasti tämä suurkuluttajien määrä vähentynyt. Ne on keskitetty nyt yhteen paikkaan ja kun ne saa ne heille tarvittavat palvelut, niin siihen ei ole tarvetta. Eli on tärkeää, että kuntoutus ja hoito on samassa tiimissä pitkään. No, viimeksi kun olin esittämässä tätä työllisyydenhoidon mallia ja Kemijärven mallia, niin mä sain kysymyksen, että onko nämä tämmöisiä eläkeasiakkaita, niin vastaus on, että ei. Ei neuropsykiatriset ihmiset ole mitään eläkekamaa. Ne on monesti äärettömän neroja ja viksuja ja työkuntoisia, mutta nämä erityispiirteet pitää ottaa huomioon heidän opiskelupolkua ja työelämää suunniteltaessa. Meillä on
nämä muutamat myönteiset eläkepäätökset neuropsykiatrisissa asiakkaissa niin on ollut tämmöisiä äärimmäisen vahvoja Asperger-tyyppejä, että niiden sosiaalinen mahdollisuus tai sosiaalinen osaaminen on niin rajoittunutta, että sitten Kela on näiden, mutta siis ihan valtavasti vaatii sitä aineistoa ja selvittelyä ja havainnointia ja tuota plakaatteja, että nyt on saatu niin kuin 2-3 myönteistä eläkepäätöstä, koska vaikka me mitä on yritetty tehdä, niin he ei kerta kaikkiaan voi olla työelämässä. Tässä on sitten, pitää katsoa jo kelloa, pitää vissiin vähän nopeuttaa. Sain myös semmoisen kommentin, että ota Heli tämmöinen asiakasnäkökulma. Niin tässä on asiakasnäkökulma. Tässä on tämmöinen työnimeltään Hanna-tyttö, joka tuli meille asiakkaaksi jo tuolloin 2014. Hän oli saanut vihiä tästä meidän yksiköstä omalta siskoltaan, joka myös oli meillä palveluissa. Ja me on tämän Hannan kanssa tehty tämä palvelupolku yhdessä. Ja hän kun tuli meidän yksikköön, niin hän kuvasi itse itseään, että hän koki olevansa riekaleina. Eli ei oikein mikään onnistunut elämässä. Hän oli tämmöinen neuropsykiatrinen nuori. No, hänet sitten ohjattiin kuntouttavaan työtoimintaan. Ensiksi 2 päivänä vai viikossa oli tuo jaksaminen. Ja sitä kun oli hetken aikaa tehty, niin tulikin sairaslomi. Hän ei jaksanutkaan sitä. Ja tuossa vaiheessa meillä vielä tämä palvelupolku ei toiminut kuin junavessa. Mä hoksasin vasta tuossa vaiheessa, että hyvänen aika, että tämä Hannahan ei olekaan käynyt meidän terveystarkastuksessa, eikä hänellä ole kontaktia tähän Marja-Liisaan, meidän Martta. Eli tuo yksi ympyrä tuolla, ensimmäinen iso ympyrä on justiin se salama, eli tämä lähti vähän niin kuin pyllyeillä puuhun. Mutta tuossa kohti sitten hoksattiin ohjata hänet sitten meidän sairaanhoitajalle, josta tuli hänelle se tuki ja turva. Hän tarvitsi aika kauan nyt sitten oikeastaan vaan sitä apua ja terapiaa ja kuuntelemista. Ja sitten hän palasi takaisin tälle kuntoutuksen polulle ja sitä päivien määrää pystyttiin nostamaan jo 4. Ja nyt alkoi sitten niin kuin siivet kantamaan. Alkoi ihan huikeita juttuja. Mentiin työkokeiluun, paikalliseen kouluun. Ja sitten tapahtui toinen rysähys. Hanna-tyttö oli päättänyt hakea ammattikorkeakouluun. Hänellä toisen asteen tutkinto oli taustalla ja teki sen yksin, kertomatta kenellekään. Ja se prosessi meni ihan pieleen. Ja se masensi kyllä tosi paljon. Mutta sitten hän kertoi sen sitten, että näin on käynyt ja tuli takaisin meidän palveluihin. Ja siinä jonkun aikaa arvottua, niin todettiin, että olet kuitenkin jo tosi, tosi pitkällä tässä työllistymispolulla. Ja tässä vaiheessa sitten työkokeilun kautta hänelle annettiin se palkkatuki, joka meni aivan loistavasti. Siitä itse asiassa semmoinen harvinainen asia seurasi. Meille yleensä semmoista seuraa, mutta Hannan tapauksessa niin meidän hallintopalvelu sitten palkkasi hänet ihan kovalla rahallakin vielä muutamaksi kuukaudeksi. Ja sen jälkeen oli tämä ammattikorkeahaku, joka tehtiin nyt yhdessä. Ja se onnistui. Hän on valmistunut radenomiksi ja hän on tällä hetkellä avoimilla työmarkkinoilla tosi arvostetussa työssä. Mutta tämä polku kesti semmoisen 3-4 vuotta. Ja mitä me tästä opittiin? Tarpeellisen tuen avulla asiakas on päässyt eteenpäin, eli töihin, työelämässä nykyään. Mutta jos seuranta tai tuki väheni, tämmöinen neuropsykiatrinen asiakas ei osannut toimia yksin. Ja tämmöisiä meillä on. Meillä oli viime vuonna 21 neuropsykiatrista asiakasta ostopalvelusopimuksen kautta sai yksilövalmennusta. No sitten nämä päihde- ja mielenterveysasiakkaat ohjataan
samaisen palvelutarve- ja kuntoutussuunnitelman kautta sitten meidän kaupungin päihde- ja mielenterveyspalveluihin. Mutta me tehdään edelleen seurantaa, koska nämä on niitä asiakkaita, jotka meillä on siellä listoilla, eli maksetaan niistä. Heidän palveluihin sitouttaminen on haastavaa, ellei ole sitä omaa motivaatiota. Ja alkoholisti ei ole oikeutettu eläkeselvittelyyn, eikä hän saa mitään eläkkeitä, ellei löydy joku muu sairaus, esimerkiksi aivovamma tai sisäelinsairaus. Ja neuropsykologia kuntoutuslääkärin tutkimuksenkin pääsee vasta, kun ollut vähintään 2 kuukautta raittiina. Huumeiden käyttäjien räjähdysmäiden kasvu näkyy meidän yksikössä. Valitettavasti ei olla sielläkään lintukodossa tuolla pohjoisessa. Ja nyt meillä aloitti tänä keväänä päihdepalveluissa tämmöinen uusi rohkahanke, Rohkaise kaveria. Kunta ei ole vieläkään valmis ottamaan tämän valpashankkeen jälkeen näitä huumeiden käyttäjiä. Meillä ei ole tarpeeksi matalia palveluja, niin nyt haettiin uusi hanke, johon yritetään siirtää nyt nämä huumeasiakkaat. Eli tämän rohkahankkeen kautta nyt järjestellään kuntaan, kokemusasiantuntija koulutetaan, vapaaehtoistyöntekijöitä, omaiset otetaan mukaan toimintaan ja sitten aloitetaan ilta- ja viikonlopputyöskentely. Eli ohi virka-aikojen ollaan käytettävissä. Nämä oli ehkä semmoiset kaikkein tärkeimmät. Tässä näette meidän kunnan osarahoittaman työmarkkinatukilista vuosi sitten. Tämä oli niin iso työ, että nyt pitäisi varmaan tehdä kyllä uusi, kun tästä on vuosi aikaa, mutta tästä näette, mehän siis tunnetaan meidän asiakkaat, että meillähän välittömästi otetaan haastatteluihin ja palveluihin, varsinkin nämä listalaiset, koska tämä on se, mitä ne kunnan isä kuitenkin eniten tarkkailee, että saadaan jatkaa toimintaa, että me saadaan tätä listaa pienennettyä. Työkuntoisia siellä oli 17%, koulu oli hakenut 3%, sitten on poismuuttoa ja sitten tämä osa-aikaa työ. Ymmärrän tietenkin, että jotkut ihmiset hyötyy vain osa-aikatyöstä, mutta kun meidän nuoret entistä enemmän määrin on tyytyväisiä osa-aikatyöhön. Ja sitten kun ne on osa-aikatyössä, niin ei niille voi tarjota mitään muuta oikein, jos ne on tyytyväisiä siihen. Ja sitten nämä nollatuntisopimukset on toinen syöpä. Palvelut ei ulotu. Jos asiakas on tyytyväinen tilanteeseen, niin ei TE eikä me voida kunnassa niin mitään. Hankkeissa 5%, vakava päihde oli tuossa vaiheessa, jotka oli listalla, niin 7%. Ei suostu palveluun 16%. Toisiksi iso joukko tuon osa-aikatyön jälkeen ja nämä on pääsääntöisesti niitä vahvoja mielenterveysasiakkaita. Hyvin aggressiivisia ja eivät missään tapauksessa halua ottaa palveluita vastaan. Kuntouttavaan työtoimintaan oli ohjattu sitten 10% tästä näistä ihmisistä. No Saurasäätiön palveluketju. Me ei tultaisi toimeen ollenkaan ilman Saurasäätiötä. Tämä on vähän tämmöinen moninainen, mutta kaupungin ostopalvelut on vihreillä. Eli me todella tätä yksilövalmennusta ostetaan Saurasäätiöltä, neuropsykiatrisilta valmentajilta. Ja se on erittäin tavoitteellista ja sitä arvioidaan useita kertoja vuodessa. Et yleensä teen semmoisia 3 kuukauden sopimuksia ja sitten katsotaan tilanne. Ja asiakkaat etenee. Se on aivan huikeeta. Eli tämä, että heillä on tämmöinen oma valmentaja, koulutettu valmentaja, joka ymmärtää haasteet ja aletaan rakentaa sitä elämää, niin se tuottaa valtavia tuloksia. Kelan palvelut, mitä Saurasäätiö tuottaa, on tuossa oranssilla ja sitten työvoimapalvelut on sitten sinisellä. Ja sitten meillä vielä on sokerina pohjana aukaistu tämmöinen osuuskunta, mihin saadaan ohjata semmoisia pitkäaikaistyöttömiä, jotka ei tule ehkä koskaan ihan avoimille työmarkkinoille, mutta he saa täällä sitten työskennellä, täällä osuuskunnassa. Tästä voisi pitää ihan kokonaisen päivän näistä Saurasäätien palveluistakin. Tuo osuuskunta semmoinen, että on palkkaa tulona vai mikä? Joo, kyllä pääsääntöisesti on palkkatukityöllistämisestä kyse.
No niin, nyt sitten toimintamalli ydin. Eli tärkeintä on ymmärtää pitkäaikaistyöttömyyden haasteet ja kokonaiskuva. Ketä ne on ne ihmiset? Ja ydin on löytää jokaiselle ihmiselle, erilaiselle ihmiselle yksilöllinen ja hänen tavoitteisiinsa pohjautuva ratkaisu. Tärkeä onnistumisen edellytys on asiakkaan kunnioittaminen ja kuunteleminen. Se synnyttää sen luottamuksen ja edellyttää kasvokkaisia palveluja. Heikoimmassa asemassa olevien palveluja ei voida antaa julkisille markkinoille ja palvelutarvearvioita ei voida antaa yritykselle. Ja tämä on minun todella vahva mielipide, koska kunta tuntee asukkaansa. Niitä ei voida puhelimitse eikä hätäisesti tehdä näitä palvelutarvearvioita, tai jos ne tehdään, niin ollaan siellä oravan pyörässä. Hosuminen, kiire ja arpominen palveluista toiseen on tehoton ja kallis tie. Myös yksin tekeminen ja päätöksenteko ei tuo tuloksia, vaan moniammatillinen verkosto asiakkaan ympärillä. Mulla on itselläni ollut ihan valtava oppiminen, kun mä oon kuitenkin tuolta koulumaailmasta ja vastuu opettajana aina siitä omasta luokasta, niin kyllä huolehin alusta loppuun asti. Niin sitten kun tulin tänne puolelle, niin huomasin, että mä oikeastaan enää saa päättää mistä. Aina se on joku toinen, joka tietää kuitenkin enempi siitä asiakkaasta. Ja yhdessä täytyy päätökset tehdä, mutta on siinä sekin hyvä puoli, että sitten niitä hartioita on asiakkaan ympärillä, niin ei ole yksin vastuussa. Ja toimintamalli ja kaikki työ pitkäaikaistyöttömyyden ympärillä tulee perustua tutkimukseen ja kokemukseen. Tässä on meidän tuloksia. Meillä oli tammikuussa tuo työttömyysprosentti 19,5 ja nyt joulukuussa 14,8. Meillä oli jo 11 oli tuossa viime kesänä. Paljonhan se on edelleenkin moniin muihin kuntiin verrattuna, mutta suunta on oikea. Pitkäaikaistyöttömyys on ehkä se, mikä tässä nyt niin kuin on merkittävintä. Meillä oli tammikuussa 2015 270 pitkäaikaistyötöntä ja nyt itse asiassa äsken, kun sai uudet tilastot, niin meillä on ollut tammikuussa 59 pitkäaikaistyötöntä. Tässä näette sitten, mitä se niin kuin tarkoittaa. Toimiala onlineista otettuna. Minä pyysin tuota tilastonikkarilta uuden, mutta en kerennyt tähän saamaan. Tästä puuttuu viime vuosi, mutta tässä on minun tekemänä viime vuosi. Eli meillä tammikuussa oli vielä toista sataa ja sitten joulukuussa tuo 60. Siinä alla näkyy meidän nuorisotyöttömyys ja se onkin nyt tämän vuoden erityinen kohde meillä, koska se ei laske siinä määrin kuin tuo pitkäaikaistyöttömyys yleensä. Tässä on meidän kunnan osarahoittama työmarkkinatuki, eli meillä säästöt on 80 000 euroa vuodessa, eli tällä hetkellä ne säästöt on 240 000 euroa vuodessa. Eli tuottaa tulosta se, että näitä asioita hoidetaan tällä tavalla. Ja tähän aika pitkälle sitten perustuu myös se, että meillä on tuo työllisyydenhoidon budjetti laskee vuosi vuodelta. Eli 100 000 euroa vuodessa meillä on budjetti pienentynyt nyt kolmas vuosi. Se on jo 25% meidän budjetista. Jos otetaan huomioon, että me kuitenkin maksetaan se sosiaalityöntekijän palkka, kuntoutuslääkäri, ostopalvelu, psykologipalvelu ja sitten niin, monissa yksiköissä ne ehkä tulee sieltä perustyöstä. Niin, ja sitten tämä sairaanhoitajan palkka. Ei tule perusterveydenhuollosta, vaan se maksetaan me itse. Niin me pystytään tämä kaikki tarjoamaan kuitenkin asiakkaille. Ja budjetti laskee joka vuosi. Tässä näette sitten työllistymisasteen 2014 vuodesta. Se on lähtenyt kuitenkin kohoamaan. Ja onnistumisen edellytykset. Mitään ei kannata tehdä, jos ei kaupungin johto tule mukaan tähän. Meillä oli semmoinen sosiaali- ja terveysjohtaja, joka kutsui minut työllisyyskoordinaattorin tehtävään 2014 alusta. Ja ainut neuvo oli, annan sinulle vapaat kädet. Ja hän on tukenut meitä ihan siihen eläkkeelle jäämiseen asti.
Asiakaspalaute on otettava huomioon, jatkuvasti kehityttävä. Yksikön sijainnin tulee olla siellä, missä eniten palveluja tarvitaan ja tilataan. Tämä työ vaatii periksi antamattomuutta, vastoinkäymistä ja kritiikin sietämistä. Tämä on ollut ihan järkyttävä urakka. Meitä on vastustanut kaikki. Poliitikot, koulumaailma. Mutta ei se mitään. Nyt on hiljennyt vastustus. Paitsi, että nyt kun kävi elinkeino- ja konsernijaostolla, niin työllisyydenhoito maksaa liikaa. Mutta tähän alkaa jo tottumaan. Tarvitaan asiantuntijuutta, aitoa kohtaamista, luovuutta, hulluutta, huumoria, yhdessä tekemistä. Yksikössä pitää olla hyvä henkilökemia. Sillä täytyy olla ne oikeat tyypit töissä. Ja ehkä se tärkeä onnistumisen edellytys, että nämä muutokset ei tapahdu hetkessä. Et nyt kun me kuitenkin ollaan jo, jos sieltä 2010 vuodesta lähdetään liikkeelle, niin 9. toimintavuosi, niin nyt voidaan näyttää näitä hyviä tuloksia. Mutta jos vaikka 5 vuotta sitten, niin ei me oltaisi vielä pystytty niinku ihan täysin todistamaan tämän toimivuutta. No aluekokeilusta sen verran, että mehän oltiin yhtenä kuntana Lapissa, joka päästiin tähän ja meillä on ihan samanlaiset tulokset tästä, mitä meidän yksiköllä muutenkin. TE-asiantuntija Outi Kivelä siirtyi meidän yksikköön, oli 1,5 vuotta siinä meillä ja tehtiin yhdessä haastatteluja ja todettiin, että face-to-face-palvelut on aivan välttämättömiä ja mikä syn energia, kun saatiin se TE-hallintokin ja urajärjestelmä tänne kunnan puolelle. Ja siis jos hoksasitte, niin tämä kokeiluaikanahan tämä pitkäaikaistyöttömyys meillä on juuri puolittu. Ja asiakkaat tuli tähän meidän samaan toimintamalliin. Ja kun me saatiin jo vuoden työttömänä olleet mukaan palveluun, niin meillä ei tällä hetkellä siellä listalla ole niitä 200-päiväisiä juuri ollenkaan, kun me on saatu ne jo. Niihin jo ote ennen kuin ne on sinne tipahtanut. Ja sitten TE ei voi hoitaa yksi heikommassa asemassa olevien työttömien palveluja ja ne ei myöskään kuulu typpiin, koska ne tarvii vain kunnan palveluja, ehkä Kelaan. No sitten tähän loppuun, kun olen saanut kommentteja siitä asiakkaan näkökulmasta, niin kerron vielä meidän asiakkaasta, olkoon hänen nimi vaikka Riikka. Huumetausta, raju kokemus elämästä, on nähnyt paljon kuolemaa, kokenut valtavasti pettymyksiä. Nyt on löytänyt ympärilleen työntekijöitä, jotka eivät enää syyllistä häntä. Ja luottamus on rakentunut yksikköön, Valpas-hankkeeseen ja osallistavaan sosiaaliturvakokeiluun. Opiskelee, no tällä hetkellä opiskelu on keskeytyksessä, hakee ihan selkeästi hyväksyntää. Meillä oli semmoinen seminaari, jossa meillä oli kokemusasiantuntijoita mukana, näitä huumeasiakkaita. Niin tämän seminaarin jälkeen tämä Riikka sanoi, että ensimmäistä kertaa niin hänen kanssaan puhuttiin muistakin kuin huumeesta. Että hänen kanssaan puhuttiin puutarhahoidosta. Hänellä on kova halu opiskelujen kautta olla myös kokemusasiantuntijana paikkakunnan nuorille ja kovan kuoren alla on herkkä ja taiteellinen ihminen. Ja siitä todisteena muutama hänen runo tähän loppuun. Ja viimeiseksi minun oma ajatus siitä, että on turha ajatella, että me jotenkin autetaan näitä heikkoja. Me tullaan, kuulkaa, itse autetuksi. On tärkeää nähdä maailma myös muilla silmälaseilla kuin meidän hyväosaisten. Tämmöistä työtä Kemijärvellä. Minä kiitän.
No niin, kiitokset. Eli erittäin kiinnostava ja mallikelpoinen malli, jossa on tosiaankin toimijat tietää, kuka tekee ja mitä tekee. Asiakasprofilointia on tehty ja tuntuu, että palvelupolut niin ei ole päällekkäisyyksiä eikä katvealueita. Tässä on mahdollisuus muutamaan kysymykseen ja sieltä ensimmäinen käsi nousi. Marja. Kiitos esityksestä. Mun nimi on Marja Hekkala, mä oon Tampereella kokeilun koordinaattorina. Sä näytit sen taulukon siitä, että montako tuntia kukakin työntekijä oli käyttänyt. Millä ajalla se kaikki tapahtui? Joo, sitä on oikeastaan vaikea sanoa, koska jokaisella asiakkaalla on eri pituinen se juttu, mutta siihen on kuitenkin, että siihen työ- ja toimintakyvyn arviointiin vähintään se on minimiaika se 2 kuukautta, että se on riittävä. Mutta sitten se, että millä aikataululla nuo kaikki muut saa tehtyä, niin useita kuukausia. Sehän on siitäkin kiinni, että miten meillä lääkärillä oli se jonotilanne, että meillä on nyt tällä hetkellä useiden kuukausien niin kuin jono sinne. Että kyllä siihen saa varata aikaa. No niin, onko vielä on aikaa muutamalle lyhyelle kysymykselle? Sulla on sinua. Joo, en tiedä. Antti Murtonen tosiaan sieltä Tampereen sosiaalityypatiimista. Joo, hyvä kun nostit tuon kerättärin esille. Mulla oli just tuossa työn alla se osatyökykyisten työelämä. No, anyway, niin siis toi, tämä on ehkä vaan enemmänkin kommentti, mutta se mitä olen itse huomannut ja lukenut ja nähnyt työssä, että hyvin monella niin kuin tämmöisessä heikommassa tilanteessa olevalla pitkäaikaistyöttömällä, niin se työ- ja toimintakyvyn arviointi ja se semmoiseen pääseminen ja se tilanteen niin kuin monialainen arviointi, niin se on jotenkin semmoinen tosi niin kuin keskeinen tekijä ja sinne pääseminen on tosi hankalaa. Tehty niin kuin vaikeaksi, tai siis ei tehty vaikeaksi, mutta siis se vaatii monen eri alan lausunnon ja niin kuin lähetteen, että sinne niin kuin pääsee ja että se myös tehdään niin kuin riittävällä tasolla, että se ei jää vaan semmoiseksi pintaraapaisuksi ja somaattisen puolen tarkasteluksi, että teillä on ilmeisesti siinä sitten hyvin onnistuttu ja se olikin yksi, minkä mä nostin sinne hallituspaperiinkin, että tämmöiseen pääsy olisi niin kuin ensisijaisen tärkeää. Että olisi se toimintakyvyn semmoinen kattava ja kokonaisvaltainen arviointi siinä työssä, niin kuin se lähtökohta, defaultti, mistä voitaisiin sitten lähteä rakentamaan sitä muuta. Joo, ja vuosi sitten, kun me otettiin tämä kunnon syyni mittaristo, niin sehän on väitöskirjatyönä tehty tämä kunnon syyni. Raija Kerätaro on sen tehnyt ja me on ostettu se nyt kunnan käyttöön, niin se opastaa tässä työ- ja toimintakykyarvioinnissa ja muutenkin arvioinnissa tekemään sen tarpeellisen. Eli se, mitä asiakkaasta, mitkä on ne välttämättömät tiedot. Ja se on vielä se ohjelma niin kuin tukee ja auttaa, että jos sinä vastaat johonkin kysymykseen kyllä, niin sieltä aukeaa sitten seuraavat, että mitkä täytyy sitten ottaa huomioon, että tämä asiakkaan kanssa, että mitä vielä täytyy niin kuin tutkia ja mitä havainnoida hänestä. Et ei toki pian olla mainospuhe, mutta tämmöiset ohjelmat on kuitenkin erittäin käytettäviä ja tarpeellisia. Niin tämä ei ole mitään helppoa maailmaa.